Hyvää huomenta täältä Suomen puolustusministeriön edestä. Ainakin tässä käy tänä aamuna tosi kova trafiikki. Tässä viimeiset parikymmentä vuotta Euroopassa aika tavalla tuudittauduttiin jo siihen, että mikään sotilaallinen ei Eurooppaa enää uhkaa ja tosi moni jäsenmaa ajoi alas omaa puolustustaan. Suomessa onneksi näin ei ole tehty. Venäjän aggressiivinen voimapolitiikka ja viimeistään Krimin laiton haltuunotto avahdutti jäsenmaat siihen, että Euroopan täytyy ottaa enemmän vastuuta omasta puolustuksestaan ja lähteä investoimaan siihen uudestaan. Euroopan jäsenmaista suurin osa kuuluu NATOon, eikä tietenkään ole mielekästä lähteä rakentamaan NATOlle mitään rinnakkaista organisaatiota. Mutta nyt Euroopan unionin jäsenmaissa on todella vahvasti virinnyt halu lisätä omaa keskinäistä yhteistyötään ja rakentaa Euroopan unionista ikään kuin NATOn eurooppalaista pilaria. Ja se on ilman muuta järkevää ja tarkoituksenmukaista sekä poliittisesti että myös taloudellisesti. On arvioitu, että liian vähäinen puolustuksellinen yhteistyö EU-jäsenmaiden kesken tuottaa ylimääräisiä kustannuksia kymmeniä miljardeja euroja vuodessa. Nyt komissio on tehnyt ehdotuksia siitä, miten Euroopassa voitaisiin lisätä yhteistyötä suunnittelun, hankintojen osalta ja näin vahvistaa omaa puolustuksellista panosta. Tällaisessa yhteistyössä Suomen ilman muuta kannattaa olla mukana. Suomen turvallisuuden kannalta kaikkein järkevintä olisi myös se, että hakeutuisimme jäseneksi sotilasliitto NATOon, mutta koska tällä hetkellä se ei näytä realistiselta poliittisesti, niin Suomen kannalta ilman muuta tärkeää on, että olemme nyt mukana tiiviisti tässä puolustuksellisesta yhteistyössä, jota Euroopan unionin tasolla viedään eteenpäin, ja tästä on tarkoitus tehdä päätöksiä konkreettisesti tämän syksyn ja talven aikana.